Yksi respa. Ehkäpä. Ryhmäjohtaja kokoon oman armeijan lipulle. Oman armeijan lipulle ryhmäjohtaja. Hurtaplaja tänne! Perkeleitä tänne! Arret! Märret tänne! Portat! Portat lepolle! Onks siellä vettä? Tehdään sama ukkoja tuonne kuurelle. Ei pitää tulla umpinainen kaari. Ei umpinainen kaari tähän. Ainakin Lauri ja Joonas tuohon. Vähän vaan jättiä. Retro alas, retro alas. Retro kuurelle. Joo, nimenomaan. Juani! Mä käymään tuolla, kunkohtaa.
Siis mitä? Meinaaks noin tuosta vetää ulos ja vasemmalle vai? Hä? Meinaako noin vetää ulos ja vasemmalle? Ei. Ei, okei. Okay. Siis mahdollista, jos ei sieltä tule raskasta. Okei, okay, niin sitten. Niin joo. Vedetään silleen. Sitten joo. Joo. Tuon etuhuuren linja. Okei. Okay. Silleen, että reunimainen jatkaa niinku tästä. Okei, okei, okei. Joo, joo. Joo. Ihan rauhassa. Kuuset se ala vielä. Voi mennä istumaan. Okei, linnan sisällä olevat ryhmäjohtajat tähän keskelle.